Tire Tower on täysin uudenlainen tapa varastoida renkaita. Hestec Oyn kehittämä järjestelmä antaa yritykselle valmiuksia tuottaa uusia ja entistä parempia rengassäilytyspalveluita asiakkaille. Tire Towerin käyttö on helppoa ja nopeaa verrattuna tavanomaisiin varastointimenetelmiin. Torniin on sisäänrakennettu jopa 18 rengaskoria, joita voidaan ohjata selkeällä painikeohjaimella. Tire Tower mahdollistaa kaikkien renkaiden löytymisen noin 40 sekunnissa. Järjestelmä voidaan helposti liittää yrityksen asiakasrekisteriin ja se voidaan tarvittaessa varustaa tietokoneohjatulla automaattihaulla. Numeroidut rengaskorit pitävät renkaan pystyasennossa ja korin teräsrakenne suojaa renkaita. Tornin hyvän ilmanvaihdon ansiosta renkaat voidaan asettaa koreihin myös juuri pestyinä. Yhteen parkkiruutuun mahtuvaan Tire Toweriin voidaan varastoida jopa 80 rengassarjaa ja järjestelmä on helposti laajennettavissa. Olisiko minkälaista? Mulle renkaanvaihtoon varattu aikaa. Joo. Saatko tuon rekisterinumero? HPN 936. Joo, niin näkyy olevan. Annatko avaamme tähän niin... Joo, ja tuossa odotuksessa voi piukkaa kahvia. Selvä. Hyvä, kiitos. Joo, selvä. Tire Tower tarjoaa monia hyötyjä ja tehostaa yrityksen toimintaa rengaskaupan ja varastoinnin osalta. Tire Tower parantaa työergonomiaa ja vähentää sairauspäiviä. Renkaiden etsimiseen ei enää tarvita trukkeja tai muita työvälineitä. Kun renkaat ovat nopeasti ja helposti löydettävissä, palvelukokemus paranee ja läpimenot nopeutuvat. Tire Tower-järjestelmään varastoitujen renkaiden kunto on helposti tarkastettavissa. 2 kertaa vuodessa tapahtuvan renkaidenvaihdon yhteydessä on oivallinen tilaisuus markkinoida uusia tuotteita ja palveluita asiakkaalle. Tire Towerin pystytys on helppoa ja nopeaa. Ulkomallin torni tehdään valmiiksi tehtaalla, jolloin sen pystytys kuormittaa yrityksen pihaa ainoastaan muutaman tunnin. Pystytys on mahdollista tehdä mihin tahansa routimattomalle, tasaiselle pohjalle. Ulkotornien lisäksi järjestelmä on mahdollista asentaa myös määrämittaisena sisätiloihin. Kun perustus tehdään irtonaisille palkeille, järjestelmän siirtäminenkin käy vaivattomasti. Pystytyksen yhteydessä annetaan yrityksen henkilökunnalle käyttö- ja huoltokoulutus. Tire Tower-järjestelmillä on 2 vuoden takuu. Hestec Oy tarjoaa Tire Towerille myös leasing-vaihtoehtoa. Juu, valmista tuli ja auton pihaamaan. Noniin, hieno homma. Kiitoksia. Juu, Noniin, moi. moi.